tappatte pääministerin keskellä yötä. Tämän parasta olla kovaa pornoa. Mitä hemmettiä te tollavenet herätätte presidentin keskellä yötä? Tämän on parasta olla todella kovaa pornoa. No voi perhana. No niin. Suomen tulin haaviin on viime yönä jäänyt ydinase. Kauhistuttavaa. Haluaisin silti huomauttaa, että parempaa asiatyyliä olisi sanoa. Suomen tuli on viime yönä takavarikoinut ydinaseen. Mistä se on tulossa ja kenelle se on tarkoitettu? Ei siinä lukenut mitään. Eli me ei tiedetä, minne se pitäisi palauttaa. Voidaan me tietysti pitääkin se. Jos meillä on velkaa jollekin arabivaltiolle, niin mehän voidaan maksaa sillä. Onko se hyvien vai pahojen ydinase? Siiäkään, eipä tiedä. Entäs missä pommi nyt on? Ja jossakin tulin suissa, kai. Paavo. Sä otit sen mukasi. Etkö ottanutkin? No, ei tämä niin pelotavaisia ole. Vuotaakohan siitä säteilyä? Riippuu siitä, onko se venäläinen. Se voi yhtä olla amerikkalainen. Totta. Sehän ei ole ruostassa eikä halki. Paavo, vie se heti pois. Niin on kyllä paras. No, joo. Ikinä ei mitään hauskaa saa olla. Paavo Lipponen, pääministeri. Paavo Lipponen, ydinasevaltion pääministeri. Paavo Lipponen, ydinasevaltion hullu pääministeri. Paavo, oletkos pakannut jo? Meillähän on EUn huippukokous. Miksei me saa suoria lentoja? No ei kai sua nyt muutama välilasku häiritse. No ei, mutta nämä hätälaskut ovat epämiellyttäviä. Päätöslauselman 4567 pykälää 3 hyväksytty. Anteeksi, mutta olisi... Päätöslauselma 911, pykälä 1, hyväksytty, bene. Suomen Pykälä kanta. 2 hyväksytty. Pykälä 3 hyväksytty. Tutti bene. Puheenjohtaja. Poliisidirektiivi 15, 1, 2, Polizais hyväksytty. Mitä ihmettä? Minä luon puheenvuoron. Niin, tuota. Terve vaan kaikki. Meillä on muutama asia, jos viitsitte hetken kuunnella. Täytyy myöntää, että kuuntelivat kyllä kerrankin. Pitikö sun silti mennä kertomaan radikaali vuosiasi kaikki piinallisimmat muistosi? No piti. Löykelipanot ja kaiken maailman protestimarssit. Kyllä hävetti. Koska tämä asia on niin äärimmäisen tärkeä, olemme katsoneet aiheelliseksi äänkeä kaikki tähän samaan puhujapönttöön. Anneli, älä niin. Minne on unohtunut ajatus ydinasettomasta Pohjolasta? Sinne, minne ei aurinko paista. Meistä on perin oudoksuttavaa, että ministeri Lipponen on tehnyt Suomesta ydinasevaltion. Suomen keskusta on rauhaa rakastava puolue, joka tuomitsee ydinaseet ehdottomasti. Haluatteko te tosiaan noin epätoivoisesti keksiä jotain valitettavaa hallituksen tekemisistä? Kyllä me suhteellisen epätoivoisesti haluamme. Idiootti, konsensus, solvana, alkuärkä. No niin. Et sinä voi aina tehdä noin. Miksen? No, kun... Suomella on nyt ydinase. Se on rauhanase. Kai sinä ymmärrät, mitä tämä tekee Suomen kansainväliselle maineelle. Meidän painoarvomme kasvaa. Ja me pääsemme mukaan niihin pöytiin, joissa asioista todella päätetään. Minä luulin, että me olimme niissä jo. Ei. Me olemme pöydissä, joissa asioista päätetään. Niin. Nyt pääsemme pöytiin, joissa asioista todella päätetään. Ja pian leivättömässä pöydässä Haagin kansainvälisessä oikeudessa, kun tuomioista todella päätetään. Suomi tarvitsee
ydinasetta, koska maailma on täynnä rosvavaltioita, jotka vihaavat meidän arvojamme. Esimerkiksi. Esimerkiksi Ruotsi, joka on usein tuonut Suomen mahdollisuudet jääkiekkokultaan. Paavo, jos sä pidät tuota asetta täällä, niin sun parhaat kaverit Tony Blair ja Gerhard Schröder ei enää puhu sulle. Miten niin parhaatkaan? Hyst! Ne ei halua ketään uhkaamaan niiden asemaa. Mieti sitä. Minä aina suljen silmät hetkiseksi, kun pitää miettiä jotain. Oikein vaikea. Ja kohta se vaikea asia onkin jo unohtunut. Ei, ydinase jää. Ei helkkari. Mihin se laittuu? Missä se on? Poissa. Miksi, herra? Miksi ensin annat minulle toivon siemenet? Ja sitten viet auran, jolla kylvää. Paavo, mä olen pahoillani. Antakaa. Voin vielä kerran pitää sitä. Ei käy. Näin on paras. Ei. No, mihin sä laitoit sen? Biojäte roskikseen. Hyvä. Siellä on niin infernaalinen haju, ettei normaali ihminen voi kuvitellakaan tonkivansa sitä. Suomen keskustalla on nyt ydinase. Sorretun kansan eksodus routaisilta pellolta kohti valtaa on päättynyt. Edessämme on uljas hulluuden ja nerouden rajalla häilyvä huomen. Käytössämme on nyt veret seisauttava ja nahat irti polttava laite. Nostamme salkoon uuden puolueemme ydinkeskustan eli YK:n dynaamisen tunnuksen. Minä haluaisin ensin sanoa muutaman sanan. Vaitis sinä noita. Naisen paikka on hellan ja ydinaseen välissä. Te juntit ette saa noin monimutkaista laitetta kyllä käyttökuntoon. Renklaamalla se näköradiokin saatiin toimimaan. Lähdetään. Varovasti! No, mitä me nyt tehdään tällä pommilla? Suoraan sanottuna, ei harmaintakaan aavistusta. Ainahan me on humalassa puhuttu, että pääkaupunki räjähtää, jos jollain meistä joskus on ydinase. Ehdotatko sinä, että räjäyttäisimme Helsingin? Joo, kyllä, näin on. Hyvä ajatus, Seppo. Toisaalta me kyllä asumme ja työskentelemme itsekin Helsingissä. Ja keidenkäs rahoilla maaseutua ylläpidetään, jos helsinkiläiset räjäytetään? Olipa ajatuksesi huono, Seppo. Laitetaan se hyllyn päälle, niin se on varmassa tallessa. Varo hieman, Anneli. Mauri Pekkarinen, keskustan kansanedustaja, ilmeisesti kuolemaansa asti. Hupsista. Sepä on vähän. Tultuaan yleensä puolueeksi keskustamisen johtuunsa kovaa tietotaitoa. Olen päättänyt palaa puolueen johtajien. Ja antakaa anteeksi. Mutta kyllähän meidän jotain täytyy räjäyttää sillä. Ei. Pommin voi räjäyttää vain kerran, mutta sillä voi uhkailla muita tuhannesti. Oikein. Puhumme rauhasta, mutta annamme ymmärtää, että jos kansa ei äänestä meitä, niin kohta koko maa hehkuu pimeässä. Näin tehdään. Seppo saa vartioida pommia. Sinulla olisi voinut olla hieno ura jalkapallomaalivahtina. Minulla olisi voinut olla hieno ura Suomen Pankissa. Minä vahdin sitä kuin omia koiriani. Oho! Heille on vaikea arvata. Kuka tunnaroi ydinpommin keskustalle? Ei liene vaikea arvata, kenen kuningasidea oli tuoda joukkotuhoaseita eduskuntaan. Benillä on suunnitelma. Ensin keskusta julistetaan roistopuolueeksi ja suljetaan eduskuntatyöstä. Miksi? No koska keskustalaiset on polttaneet Kiasman maan tasalle. Apua. Onko keskustalaiset polttaneet Kiasman? No kyllä ne sen vielä tekee, kunhan ne suljetaan eduskuntatyöstä.
Seppo, onko se Jumalan suuri työkalu tuossa huoneessa? No kyllä, perskutarallaa on, ja minä vartioin sitä. Oletko yksin? Joo, Esko lähti pankkiin ja Mauri meni hakemaan ydintekniikan maailman uutta numeroa. Eikö sinun tekisi mieli käydä vaikka syömässä jäätelöä? No mikä ettei, juu. Anna minulle merkki, herra. Niin minä teen sinun valtakunnastasi totta. Pienikin merkki kelpaa. Tasalyövä kello. Kadolta kuuluva tööttäys. Kohinaa viemäriputkissa. Tai äärimmäinen hiljaisuuskin käy. Tänne se! Ydinase kuuluu keskustalle, koska oppositio tarvitsee tasoitusta. Ydinase kuuluu älymystölle, koska mehän sen keksimmekin. Minä naisen ensin! Oho, se ei räjähtänytkään. Okei, myönnetään. Se on venäläinen. No niin, tässä sitä nyt ollaan purkamassa pommia. Pitää löytää akku ja bensatankki. Ja purkaa vaihtoehtoista ilman, että kampiakseli vaurioituu. Yksittäiset asiat ovat helppoja, kun osaa kaiken. Jahas, pitänee kiirehtiä. Lapsuuteni kesät muistuivat yhtäkkiä mieleeni. Se ei voi olla hyvä merkki. Lipponen saa hoitaa tämän. Ei liene vaikea arvata kuinka... Ei liene vaikea arvata kenen kuningasidea oli tuo jo... Keskustelisen johtonsa kova tietotaito. Olen Suomi tarvitsee ydinasetta, koska maailma... Pykälä 3. Hyvinvointialuekeskus Suomi syttyy. Totti Velli. Älä nyt villitse mua.